No niin, olen saanut tältä Jetiltä 30 syntymäpäivän rahaa, niin pitääpä pelata pois. En tosi tiedä, antaako se pelata vaikka mitä peliä vai miten tämä toimii, mutta katsellaan. Aika iso raha 30. Onkohan täällä Royal Potato? En ole kyllä ihan varma. Ei ole. Onko Raging Poppi? On. Pitäisikö pelata Raging Poppi sitten? Se on ihan hyvä peli. Jos antaa pelata. Aha, pitää varmaan joku skaalaus tähän tehdä. On sen verran pielessä. En ole nyt vähän aikaan tepoja tänne tehnyt. Kai se vieläkin on voimassa se koodi, jos joku haluaa vaan tehdä se Jetfi. Sillä sai jotakin etuja sai, en muista, ainakin ilmaskierroksia sai. Ja tuliko siinä 100-prosenttinen bonari taisi tulla. Tämä oli se Viron striima ja antama koodi. Siinä talletuksen yhteydessä pannaan siihen. Joo. No, taittaahan tuolla data. Katsotaan, antaako se pelata tuon. 30 on tullut synttärirahaa tuohon. Sitä kuuluu, mitä... No, kuuluu sitä äänikin. En pelaa kyllä noin isolla nyt, jolla pienemmällä. 0,4. Ihan ok. Ei oo saltoa. Missä se salto? Eiku bonus 40 luppe. Eiku osta. Siis joo, ei pysty tätä peliä pelaamaan. Taas joku tämmönen helekkarimmanen juttu. Mitäs mistä voin pelata? Antaako pelata esimerkiksi Reactoons? Sama se mihin nuo tyrkkevään on 30. Se on kuitenkin joku kierrätys on. Aika paljon on noita pelejä, mitä ei saa pelata. Tänään tuli sitten fanipostia, tai onko ne nyt fanipostia, mitä niin syntymäpäivä onnitteluja. Sillä osa tuli jopa raaputusarpoja tuli, vaikka mitä on lähetetty mulle. Kiitoksia kaikille. Meidän pystyy kiittämään nimillä, kun ei osassa lukkoa vaan vakituinen katsoja. Ja... Mutta Jupetti taisi olla yksi, joka laittoi kanssa. Jupetti nimimerkki. Kiitoksia siitä. No, nyt näkyy tuolta. Mennään sitten 30 tuossa. Tai siis 60 sentillä. Kiitoksia niistä. Ja syntymäpäivä onnittelu on tullut Snapchatin puolella aika paljon. Tekstiviestinäkin on tullut. Ei olisi tarvinnut, mutta... Ainahan se mieltä lämmittää. Jostakin ne porukat kaivaa minun sähkö. Tuo on oikein osoitteeni. Oli entä mukava käydä laatikolla aamulla. Jep. Reactoonsia saa pelata. Jep. Mitäpäs täältä... Pitäis saada pinkkiä, tietysti aika monen kasa. Perjantaina on sit se synttäristriimi, tai niin sanottu synttäristriimi. Ei se nyt mitään sen kummasempaa, mutta kun vähän enemmän arvontoja on kuin perinteisesti, ja iso addoni on siinä, ja 20 frisbeeni kaikille osallistujille. Se on tosiaan 29. päivä perjantaina, kello 19 alkaa, ja YouTubessa tässä striimi. Sinne on halutessa mahdollista osallistua. En kettää yllytä, mutta on mahdollista. Oho, antoi tuon Wildin viidon tuohon. Oli ihan hyvää tuohon koi. Mutta nyt tuhoaminen ei kyllä. Anna mitta. Tuo kaksi Wildin jäpi käyttämätä. Ei jäänyt. Onneksi antoi yksi voitto vielä. Ei kun on vielä viilto. Tarvitsi toisen Wildin. Ei tullut toinen Wildin viilto. No kolme pylyvästä kasas kuitenkin tuohon, mutta ei siitä ylöspäin. No tuo punainen on tuossa taas.
Onko siinä mitään? Sinisille olisi ehkä mahdollisuutta. Nimenomaan ehkä. Ääni on vieläkin painoksissa, varmaan kuulette. Aha, salto on noussut yli 30. En tiedä monikokertainen tässä tämä kierrätys on. Onko viisikertainen vai mitä on? Tässä kyllä niin saa 50 estä pyöritellä. En tiedä, onko tällä pelillä mahdollista, mutta... yksi viiltoviiva saahan siihen. Siinä on kuitenkin kaksi noita keltaiset. Niitä on paljon. Mutta se ei riitä. Tämä on kyllä hankala peli, en muuta sano kyllä. Sitten vihreä muutos. Muutos ei ole ikinä hyvä. Eikä ollut tälläkään kertaa. Okei. Minä en vielä ihan... Punainen on muutos ja keltainen on luhistuminen ja sininen on viilto. Ja tuhoaminen, kun se on sit se yksi. Minkäs värinen se oli? Oliko se vihreä? En muista nyt. Sinisiä tulloo. Eteenpäin ei jaksa. Tuo Raging Pop harmi, kun ei antanut pelata. Hirveästi on kyllä tällä kasinulla noita pelejä, mitä ei anna niin sanotusti bonusrahalla pelata. Tämäkin raha siis on syntymäpäivä raha. Tuli tekstiviesti, että olemme laittaneet sinulle syntymäpäivä bonuksen. Käypäs kurkkaamassa, niin 30 on laitettu. Ei se mikään ihan pieno. Siinä mielessä ihan ok. Passu tääkin. Tosi en ole vielä ikinä tästä mitään kotiuttanut. En ole mitään voittanut. Keltaista ei saa. Nyt viilto. Wildi viilto, niin voisi olla oikein hyvä. Ei oo wildi. Ensimmäiset 100 kiekkoa kuitenkin tuosta on kohta pyöritelty. Neljä kiekkaa vielä jäljellä. No, jatketaan tällä pelillä. Tekin kyllä mieli kahto tuo kierrätyshomma. Lukittu bonuksella 24. Ei, kun on tuossa isompi kierrätys. 1500 on kierrätys. Huhhuh. On isompi kierrätys. Paljonko se kierrätys oikein on sitten? 30 €. Onko se 50 kertaa? Hurja kierrätys kyllä on laitettu. No sen tiedä, että ilman jotta pinkki osuma, niin ei tarvi kyllä tuota olettaa, että menisi. Mut cashback rahalla on vain 5x. Elikkä tää antaa, jos hävit vaikka 200 €, niin saa joka maanantai 20 €, niinku 10% takaisin. Sillä on sitten vaan 5x. Punainen, oliko se nyt se muutos? Ei kun tuhoaminen. Punainen on tuhoaminen. Joo, punainen on vaaran väri, tuhoaminen. Pitää muistettu. Puolet on mennyt nyt. No, kuitenkin kohta 200 kierrosta. Vai laitoinko minä 50 äsken? En nyt muista.
Olevin nämä 100 pani. Ois mukava tulla 60 sentilläkin kuitenkin saa. Ei vaikka ei pinkkiä, niin vaikka ne oranssit. Silläkin vois pari sattaa euroa kuitenkin saa. Vois sitten vaihtaa jonkun toisenlaisen peli. Ei tää nyt hirmu luppaavaltaan näytä, mutta sitä koska tiiä voi se yhdelläkin kierroksella lähteä paukkaamaan ylöspäin niin sanotusti. No, viimeiset 6 euroa. 10 kiekkaa, jos ei anna mitään. Mä tiedän, olisiko joku toinen peli ollut järkevämpi, mutta se nyt on se ihan sama. No niin, muutama ykköskiekka vielä jäljellä. No, jotta on hyvää, niin tää oli ilmainen kokeilu. Senttiä, onko siellä niin pientä tuossa? Antaako se vielä johon 10 sentin pellin käydä? Yhden kierroksen Magic Pick vaikka. Käytettä nyt joka sentti, minkä ne antoi, niin johonkin pelliin. Salto 0. Aha, ei anna haksaa vielä pelata. Zeus Hades antaako pelata. Siinä on 10 sentti. Rasittava on kyllä tuommoinen. Noin tiukasti on säädelty nuo pelit, mitä saapi pelata. Joo, läpäs kestää. Muistan, että Pragmaticassa oli paljon niitä pelejä, mitä ei antanut pelata. Aha, netti on taas nopea. Ei anna tätäkään. Muistaakseni Anto Pig, eikö tuo Floating Dragonsi Anto pelata. Laittaa sitten siihen 10 sentillä. Olisi hyvä, kun olisi joku semmoinen lista, että näkisi, että mitä saa pelata, mitä ei. Se tähänkään anna, niin en jaksa sitten enää ehti. Nää mitään töytyyn bonuksen saa pitu 10 senttiä olla. No antaa tänne pelata. Yksi kiekka. Sehän antoi euro 50. Ääni jäi tässä pelissä nyt on, mutta nämä isompi panos, 40 senttiä. Lintuja tuli euro 20. Jos tästä vielä nousisi jonnekin puhonlentosta tonni, niin voisi sanoa, että on kyllä melkoinen sattuma kyllä.
No nyt sitten salto taas 10 senttiä. Siihenpä se loppuu. Panna tuo, mistä se tuo bonus? Peruta bonus. 66,8 euroa sain kierrätetty. Happy birthday bonus luki vielä tuossa. Selvä. Ei se mitään. Kiitoksia tästäkin videosta, ketkä jakso kahtoa. Ei se on hirveästi ollut jännittämistä, mutta piti en pelata nuo synttärirahat pois. Perjantaina nähdään seuraavan kerran suorassa livestreamissä kello 19. Hyvät illan jatkot vaan kaikille. Moi moi.